Minä olen tätä Lapin aluehallintovirastosta perusvalit ja luvat vastuualueen johtaja. Ja käyn tässä ihan aluksi muutaman asian taustaksi ennen kuin päästään tänne varsinaiseen asiaan. Eli mä halusin tässä alussa vähän valottaa tätä Lapin tilannetta, missä me oikein ollaan. Eli meillähän on 21 kuntaa ja väkiluku on tämä reilu no lähes 190 000. 3 prosenttia koko maan väestöstä, mutta pinta-alasta tosi paljon, eli 30 prosenttia. Ja nyt jos te katsotte tätä 75 vuotta täyttäneiden määrää, niin meillä on nyt tällainen 18 209, mutta tuonne reilun 14 vuoden päässä niin ollaankin lähes kaksinkertaisessa luvussa, eli 10 800 75 vuotta täyttänyttä enempi, eli meillä on todellakin aiheellista käsitellä nyt tätä ikäihmisten hyvinvoinnin edistämistä ennen kaikkea, jotta me kaikki pysyttäisiin sitten terveinä siellä kotona. Lapilla on tietysti erityispiirteinä tämä harva asutus ja pitkät etäisyydet, jotka sitten tiettyllä lailla asettaa vähän toisenlaisia vaatimuksia tälle meidän kotihoidonkin tuelle kuin mitä tuolla ihan kehäkolmosen sisäpuolella, mutta tuota, niistäkin selvitään. Sitten meillä on tietysti erityispiirrettä saamelaiset, joita meillä, meillä asuu täällä kotiseutualueen kunnissa, eli heidänkin omalla kielellään palveluita tulisi järjestää. Ja, ja tuota, tietysti Inari, jossa puhutaan kaikkia kolmea saamen kieltä, niin on on tuota kaikkein haasteellisimmassa tilanteessa. Meillä ei tänään tainnut täällä olla saamelaiskäräjä edustaja paikalla vai onko? Ei ole, mutta tuota niin, hehän sitten osaltaan tuovat tuota näitä asioita tänne keskusteluihin. Eli 21 kuntaa, 6 seutukuntaa ja kaksi sairaanhoitopiiriä vielä toistaiseksi. Ja tuota, muutaman vuoden päästä tämän sote myötä, niin mehän ollaan sitten yhdellä, yhdellä sote kaikki. Eli tässä nyt, jos katsotte näitä Lapin kuntia, niin tässä on muutama, muutama tuota kilometrimäärä, millä me liikutaan. Eli Rovaniemen ja Utsion välillä on 453 kilometriä ja tie ei ole metroa junaa. Tuota, kulkeminen on sitten haasteellista. Ensimmäinen, ensimmäinen keskussairaatasonen sairaala on Rovaniemellä. Tuota, sitten tästä tilanteesta, missä me eletään, eli tämä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistusta tässä valmistellaan samalla. Ja, ja tuota, sen yhtenä tavoitteenahan on ihmisten hyvinvointi- ja terveyserojen vähentäminen. Ja siihen nyt tietysti osanaan on tuota, ikäihmisten osuus otettava huomioon. Eli halusin tähän, tähän taustaksi ottaa tämän uudistuksen ö, kuvioista tämän terve, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen, joka siis tarkoittaa sitä, että, että kaikkia hallinnonaloja velvoitetaan väestön terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen ja, ja tuota, näihin ihmisten hyvien elinolosuhteiden luomiseen. Eli nyt jos te katsotte tästä tätä ympyrää, niin mehän puhutaan ihan ruoantuotannosta, vesi- ja jätehuollosta, asunnoista, ympäristöstä, rakennetusta ympäristöstä, tästä liikkumisesta ja tietysti ympäristöjen viihtyisyydestä myöskin. Eli tuota, kaikkien kuntien tehtävistä puhutaan, ei pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon toimista. eli, eli Tästä, tässä vielä on nyt on lueteltu näitä hyvinvointia ja terveyteen vaikuttavia palveluita, esimerkiksi varhaiskasvatus, koulutus, liikunta, ruoka, ja kulttuuripalvelut, kaavoitus ja liikennejärjestelyt. Ja ketkä kaikki tähän vaikuttaa myöskin kuntien lisäksi, niin tietysti järjestöt, seurakunnat, yritykset ja myöskin sitten sote-palvelujen tuottajat. Nämä kalvot on siellä THLn kotisivuilla, niin, taustaksi tässä on näitä nykyisiä lakeja, joista mä ottaisin tämän terveydenhuoltolain velvoitteen jossa, tuota, jotka siirtyvät sitten myöskin tähän uuteen järjestämislakiin se, seiskapykälään. Eli kunnan velvollisuutena on seurata asukkaiden terveyttä ja hyvinvointia sekä niihin vaikuttavia tekijöitä väestöryhmittäin. Eli väestöryhmillä tässä tarkoitetaan myöskin sitten näitä ikäihmisten osuutta. Ja tuota, kunnan tulee raportoida kuntalaisten terveydestä ja hyvinvoinnista valtuustolle vuosittain ja laatia tämä ää, Hyvinvointikertomus kerran valtuustokaudessa, jossa sitten tuota kuvataan nämä tavoitteet ja toimenpiteet. Ja nyt kun me katsotaan tätä Lapin tilannetta, eli tämä on siis lakisääteinen velvollisuus. Meillä on tällainen tilanne nyt sitten meidän kuntien osalta, eli suurin osa kunnista on tehnyt hyvinvointikertomuksen tälle valtuustokaudelle, mutta osa on vielä tekemättä. Siellä on, tässä vaiheessa ei ole vielä sitä velvollisuutta alueelliselle hyvinvointikertomukselle, mutta sitten tuossa järjestämislaissahan se tulee myöskin tänne, tänne maakunnalle. Eli täällä pitäisi näkyä ne ikäihmisten tilanteetkin hyvin. Ja tuota, ennen kuin me mennään tähän varsinaiseen, varsinaiseen ikäihmisten palvelujen ja kotihoidon kehittämiseen, niin mä ottaisin tässä taustaksi tämän vanhusten viikollakin esitetyn kuvion, jota me ei varmaankaan kukaan toivota. Eli tuota, pyritään kehittämään näitä palveluita nyt sellaiseksi, että me pystytään elämään kaikki terveellistä elämää kotona. Ja tuota, nyt päästetään sitten nämä kärkihankkeen esiintyjät puhumaan, eli Anja Noro STMstä esittelee meille tämän ihmisten kärkihankkeen. Ole hyvä.